Welcome back, welcome back. Teille, et hei hei, liikaa heittiin ne dissas mun teipei. Nyt pelaan gillas, kun on game day. 3000 tykkäystä. 3000 tykkäystä, se on hyvä. Niin Jaakon niin. Päivä tulee. Joo. Päivää. Elikkä tänään on vieraana Suomen söpöin mies. Ja mitä muut sä oot? Killan nuorin, nopein ja köyhin. No itse asiassa aika ylivoimasti oli yksi oli kysytyin kysymys. Ja otetaan se heti alkuun. Onks äijä sinkkumarkkinoilla? No, puhujen mukaan. Ja asuu täällä aika hyvässä paikassa täällä Skattan Noli-studiossa. Ottakaa yhteyttä jos haluatte. Meni niin, tohon aikaan toi uusi noli. Joo. Tonne mä haluan. Joo, me muutetaan sinne sitten. Naapureja. Sinne muodetaan. Sen takia me ollaan Kisen kanssa niin läheisiä ja meitä yhdistää se, että molemmat asuu Nolissa. Toi on mun elma. Tuohon aukeaa uusi Noli, Katajanokka, niin tonne me meidän muodetaan joskus. Joo, jos haluatte tunnettuja ihmisten seuraa, niin kannattaa muuttaa tuon. Joo. Nyt lähdetään hakemaan kunnon rytmiryhmä, Saarinen, Parkkali, Blomqvist ja lähdetään hakemaan uudet nappikset. Niin. Ei ole vähän aikaa ollut perhosia vatsassa, mutta tänään kyllä on, koska mua jännittää tää peli niin paljon. Ensinnäkin ensimmäinen peli just syyskaudella ja tänään on Hepuli vastassa. Ja viimeksi kun mua on jännittänyt näin paljon, niin silloinkin oli Hepuli vastassa. Niin kuin moni siellä tietää, mutta kaikki ei, niin Hepulista on tullut semmonen vähän jopa ehkä meemi vastustaja, mitä kaikki odottaa, koska niin kuin muistetaan, kauden eka peli voitettiin 7-2, mutta meillä oli vielä joukkueen johdolla vähän ongelmia ton ottelu mikäli virallisen, mikä se on? Pöytäkirjan tekemisessä ja siellä oli pieni virhe tullut ja vastustaja teki protestin ja hän sai siitä kornalla voiton, joten nyt me niinku, sanotaanko näin, että tänään ei liikaa anneta tasoitusta. Ei todellakaan. Ei sano, että meemmi vastus, mutta mä sanoisin ehkä enemmän, että arkkivihollinen. Elikkä tänään on tarkoitus saada Ilarin kanssa kunnianloukkaus syytä, että tehdään niin tuhmia juttuja tuolla kentällä tänään, että Hepulit voi vaikka valittaa sitten seuraavaksi siitä. Tässä kohtaa laitetaan pieni varoitus tähän videoon, että meillä on Kisen kanssa vähän levoton juttu, eli videosta saattaa tulla levoton, mutta ei jätä se häiritä liikaa. Joo. Ne on kaikki vitsejä. Vitsissä aina semmonen pieni totuuden siemen. Avauskokoonpano on virallisesti julki ja tänään nähdään kaksikko Kiiskinen Mettälä kahdestaan piikissä. Mettälä Kiiskinen aloittava strikerin pari. Tätä ei ole koskaan ennen nähty. Ei olekaan. Ja sanotaan, että se kuulostaa ihan lupavalta. Aivan sairas. Te ette vielä tiedä, mutta kesällä Kiiskinen on opetellut semmoisen finishingin, mitä ei ole ennen nähty. Mä sanon nyt tämmöisen niin kuin ennakoin, että Kiiskinen tulee olemaan ylivoimaisesti tärkeimpiä pelaajia syyskaudella ja ratkaisee nousun meillä. En ota mitään paineita tästä. Ei. Kiitos. Kuitenkin. Arvostan. Pakko katsoa eka. Ei oo korjattu kattoikkuna, ei tainnut tulla voittoa lava-elämistä. Ei kiva nähdä äijä, ei! Moro! Aamulla haettiin, tai aamulla, varttisit. Moro! Mitä jätkät? Suomen söpöin mies ja nyt tuli Suomen komein mies. Tää on niinku aika... Ja sä oot sit Suomen seksikkäin. No niin, joo. Tässä on niinku etuoikeutettu olo. Mut hei, jos sä olet blogaa, niin sä olit viimeksi aika hyvä, niin... No moi. Moikka seuraajat, mitä teille kuuluu? Moikka seuraajat, siitä on pitkä aika seuraajat. Toivottavasti teitä siellä on vielä seuraajat, monta seuraajaa. Hei, meillä on tänään meidän maalisylkijän päivä. Kisepro. Ei oo paljon syletty. Mitä soittamatta mulla? Miettii vaan, että onks tää hyvä paikka tää? Nyt on kyllä kaikkien aikojen jengi nyt koossa. Jep. Huhhuh. Tässä olisi vielä yksi paikka. No siihen tulee. Tuleeko sekin? Jumalauta! Kaikkien aikoja. Niin, seuraajat. Tässä on mennyt pitkä tovi viime pelistä. Koska meillä on ollut killan matsi? Siitä on kuukausi. Kuukausi ja seuraajat. Mun on nyt pakko todeta tämmönen pieni antikliimaksi tähän heti videon alkuun. Toki tää on Kisen päivä, mutta Janne Saarinen ei pelaa tänään. Ei mahtunut kokoonpanoa. Come on! Käymään täällä mä tuun tähän, kato mä joudun muutenkin tänne. Mitä? Voi! Mä en nähnyt sua pitkään aikaa. En mäkään teitä, meillä on ollut kesätauko. Ei oo totta, oi. Siis toi on häiriintyneen juttu, mitä tällä hetkellä TikTokissa pyörii. Musiikma balls! Hauskinta oli vielä, että se, että mä menin joka kertaa kauppaan siihen myyrmän, niin se oli tottakai Sigma Balls oli siinä penkillä. Ei, joo, ihan niinku legend. Video. Löytyskää sille peli, löytyskää pelipakka. Mitkäs pakkanaalit täällä on menossa?
Pitsi rei. Moro. Loppukoulu. Kiitos. Moro. Moro Jannu. Kaikki aikaa jostais. Kerro, mitä, miksi tänään on erikoinen päivä? Mulla? Niin. Ai tää huomio keskittyy nyt muuhun. Ei, niin. Ei, mutta Jaakko saa kerran. Joo, no siis mä voin nyt nopeasti sanoa, että tänään mä teen mun comeback-matsin, mikä tota Jannelle sanoi eilen pesispilille, että mua vähän jännittää. Hyvä fiilis, nyt mä tää hakee mun nappi. Mä oon videoon yleensä. 15 000 tykkää. Ei, ei, joku ehkä 35 pari, pari tuhatta. 35 tonnia te, te saa. 2000. Niin, 35 tonnia te saatte, mut no ei kun mä tuun, vaikka siihen ei tulisi ollenkaan tykkäyksiä. Mut laittakaa vaikka 3000 tykkäystä, se on hyvä. Niin Jaakon päivä tulee. Joo. Jaakko eniten pyydetty varmaan kommenteista, niin 3000 tykkäystä, niin Jaakko tulee. Siis mähän en usko tätä millään, että mua on niinku kysytty noin paljon. Mutta tähän tulee todisteita. No. Ei mitään, hyppää whippi, se on clean. Hei, kuvaako se? Kuva. Mä kuvan mua eka. Tää on Kisen päivä. Kise, saaks mua kuvata hetken? Kise, onks ok, että mua kuvataan sen jälkeen? Me halutaan myös, että meitä kuvataan. Mulla on kans yhdet läpät tähän. Mulle luvattiin, että... Mut maksin ne sun läpät tosi viimeisen. Hei hei. Näet joukkojen pakolliset. JFC. Nuori ainakin uuden sählymailla. Oh, on hieno. Tuo siis... muuten näkyy telkkariskin. Mm. Kansainvälistä joka kamaa. Kovaa. Kovaa. Siinä on meidän kulma. Ai killa lomaa. Ui, on tämmönen meidän. Mä en edes tajunnut, että täällä on tämmönen. Sitten otetaan semmonen pikku huomio. Onks mennyt tavaraa myynnyksi? Ei. Näin, sit voidaan katsoa, että ketä täällä on laitettu pahviukkoja. Pitäisikö vaikka laittaa... Pitäisikö ne vaihtaa? Pitäis vaihtaa, joo. Laittaa MP4 ja Cliff. Jaakko, me tarvitaan sulle kengät. Joo. Nappikset. Joo. No niin. Eli varmaan Jaakolle avuksi. Joo, siis mulle nappiksi. Voi antaa. Sorry. Mut en. Kuten huomaat, mä en ole ennen ollut Jaakolle. Puma Ultra. Aika törkeän näköistä kyllä. No on kyllä aika kipeän näköiset. Noin näyttää siltä, että noin olisi kora tai byyrä. Omalla laillaan mikä niinku olisi sitten taas se muu kuin toi. Jos ei. Mä näen sut puumamiehenä. Puumana? Mä en näe. Joo. Mä näen Adduna. Siinä se nahkakenttä. Onko se noin siniset aika hauska? Niin. Mitä sä Jaakko niinku mietit siis tällä hetkellä? En mä mieti mitään, no, oikeastaan... Pitäisikö sun sovitella? Siis sillähän se selviää. Joo, totta. Ota Nike, Addo, Puma. Ilu, nyt sanot suoraan. Onko se silleen, kun nää on tämmöset piikikkäät, niin onko se parempi, että nää ois tavallaan niinku semmoset pallot? Ei, Jaakko... Tekonut meillä olisi parempi, että ne on pallot. Mut jos mun idea on se, että mä menen kaikki äijin vaan täysin päin, niin eikö se ole hienompaa, että mä menen ulkona? Siis joo, joo. Joo. Selkokielellä nurmikko, se on joustava. Joo. Ja siinä terävät. Mut sit kun tekonurmi sä menet tommosille terävin, niin se on jaloin tosi raskas. Kyllä mä ymmärrän itse nyt kun sä sanot, niin kyllä se niinku... Hei, oliks näistä 4-3-4-2 siltä väliltä? Mä en oikein tiedä, mä oon Puma aikaisemmin ollut. No mut kokeile. Mikä näin sun vaara sitten silleen ajatella, että mä menen, että pelaan pelkästään tekonurmi, niin voiks mun nilkka mennä tästä? Voi. Se on se pahin. No, se on vähän korkukengästä. Se on vähän joo, se on kova alusta. Mä oon valmistanut tänne, että mä pelaan ekan matsin ikin missään jalkapallon divarissa. Mä oon niinku aika lätkäjätkästä kuitenkin, mä en suuttaa yhtään putista. Ja mä oon tänään asennoitunut sillä, että mä oon kuullut muskaa. Mä oon laita pakki, mä oon ihan kuka tahansa sieltä tulee. Se jää sille. Ai itse tää on jotenkin hienoa olla äijien kanssa. Niin mitä sun on nyt siis? Mitkä sun? Otas mä tän ekan tatsin palloa. Kato, mitä tässä tuntuu. Onks oikein paljon? Ei mä yllä nää pakettiin. Laitan tuolla toinen. Kumpi sen toi? Okei. Okay. Eka toi. Eikö siis toinen? Okei. Pakettiin. Otan nää. Kengät haettu. Nyt mennään rentoutumaan Emil Kiiskisen spa-osastolle. Noli Studios spaahan. Emil Kiiskisen spa-osasta. Mm. Niin pelkästään meikälle oikeastaan. Niin. Sillä ei ole muilla asiaa. Paitsi VIP-enjoyereilla, eli äijä ja masaa pääsee nyt. Joo, päästään nauttiin. Eli ihan perinteinen poreamme ennen peli. Ja höyrysää. No joo. Eiköhän tuu saada hyvät iltahepulit tänään aikaiseksi. Tultiin tähän Kisen kämppään. Nyt tutustutaan Emil Kiiskiseen. Itse asiassa ei tutustutakaan, koska tässä on huono audio, eli tutustutaan tossa loungeissa. Joo, mä kerron kohta Lisse. Poreilut poreiltu ja nyt otetaan tämän TV-ohjelman ainut virallinen osuus, eli 3 katsojakysymystä. Näitä saa laittaa Instagramiin, eli voi seuraa Instagramissa, jos haluaa vaikuttaa tähän TV-ohjelmaan. Okei, aloitetaan tällä. Ja kun Roope Rannisto on kysynyt, mikä sai Kisen muuttaa Helsinkiin? Jalkapallo, eli
No, tästä ei oikeastaan kukaan tiedä, mutta todennäköisesti. Elikkä olin vuosi sitten vielä, vähän yli vuosi sitten asuin Oulussa ja olin Intissä siinä 22 keväällä ja tuli Litmaselta kutsu pelaamaan, kyseli, että kiinnostaako päästä pelaamaan Suomen parhaansa jalkapallon joukkueeseen. Totta kai kiinnosti ja mietin siinä, että onko mulla niinku oikeastaan parempaakaan tekemistä, että jäänkö mä vaan Ouluun. Sitten mä olin, että no fuck it, en kyllä jää. Ja T-junolla tuli, kävi vetää hirveät keitot ja sen jälkeen seuraavana päivänä pakkasin auto ja muutin Helsinkiin. Ja aloin pelaa Killassa. Elikkä Killa pelkästään. Kova, hala Killa. Toi oli aika hyvä tarina. Eli ne ketkä ei tiedä, meillä on tulossa europelejä. On UEFA Champions League, sitten on UEFA Phoenix Trophy, sitten UEFA Europa League ja UEFA Conference League. Niin mennään pelaa sitä toista, eli Phoenix Trophyä. Niin mietteet Eurooppaan menemisestä. Varmaan oikeastaan siistein juttu, mitä voi niinku tapahtua niinku tämän tasoisella jalkapalloilijalla. Et futis on kuitenkin niinku elämä, ja nyt kun on päässyt pelaamaan niinku Latviaa futista, ja nyt pääsee pelaamaan vielä europelejä, pääsee niinku kiertämään eri maihin justiinsa, niin on niinku ihan älytön juttu jätkillä. Joo, eli mennään pelaamaan tsekkeihin ja romaniaan ainakin, ja sitten varmaan mennään jatkoon, niin varmaan johonkin muuallekin. Manchesterissa voidaan käydä. Manchesterissa voidaan. Ja mikä on ollut parasta Killassa? Ei voi oikeastaan erikseen sanoa, että totta kai futis, kaikki noin reissut. Mulla ei ole oikeastaan niinku kavereita täällä, että kaikki kaverit mitä mulla on, niin on tullut Killasta kanssa. Ja no pääsee tekemään kaikkia siistejä juttuja, kaikkia kuvauksia sun muuta, päässyt näkemään vähän lähempää, että miten kaikki hommat pyörii. Ja oppii jätkiltä tosi paljon ja jätkät on ottanut niinku hyvin messiin. Ja kuitenkin montaa tyyppiä katsonut niin junnuna niin videoilta justiinsa. Joka ikisen tyypin videoita tai musiikkia on kuunnellut. Ja sitten yhtäkkiä tulee niin pelaa ihan fanboyna tänne. Niin siis koko setti ei voi niin mitään yhtä juttua ottaa. Hyviä kysymyksiä, mutta erittäin hyviä vastauksia sanoisin. Tuleeko mieleen, mikä on ollut ikimuistoisin hetki Killa-paidassa? Pikkupöhnässä 4-1 voitto Ranskaa vastaan Latvian reissulla. Erittäin kova. Voi olla, että tähän tulee sama vastaus kuin äsken, mutta mikä on paras muisto Ilarin kanssa? Latvian reissulta, mutta enempää en voi sanoa. Kiitos haastattelusta ja kiitos kysymyksestä ja kaikesta. Kiitos. Eiköhän lähetä pikkuhiljaa jätkä saareen. Käydään ottaa nopeat iltahepulit siellä ja 3 pistet kotiin. Ja... Moi, fanit! Moi. Onko teillä sanottavaa pelistä? Hyvä peli tulee. Niin tulee. Voitto kotiin. Hei, mitä äijä ottaa aurinkoa täällä? Mitä äijä? Kaikki hyvin. Onko tänään pelipäivä? On tänään isosti. Hattutemppu, ok. Jos sä haluat. Mä aloin katsoa lavalle, niin pelkästään sun takia. Oi, kiitos. Miltä näytti? Hyvä. Sun olisi vaan pitänyt enemmän riskaa ton Bellan kanssa. Moi! Täällä on tämmönen blogi päällä. Moi! Mä olen. Ja Kiiskinen on paras. Käänny ympäri. Toi on silleen. Ilari, tuut sä sinne Seinäjoen peliin? Tykätkää, ja tilatkaa Ilarin kanava. Tilatkaa klippa. Arvaa kuinka kauan mä keräsin tähän paitaan rahaa. Oikeesti? Mä kysin kaikki mun serkeltä kaiket rahaa. Hei, tuutko sä kattoo seuraavia pelejä? Joo, heti ensi peliinkin. Tuut. Joo. Mä laitan itselle muistinpano, mä keksin sulle jotain kivaa. Oh my god. Joo, mä tuon sulle ensi peli jotain kivaa. Kiitos. Et sä kirjoittaa sulle sen nimmarin paitaan? Totta kai. No niin. Hei, älä tärise. Tässä oli niinku 2 tuntia pelialkuun ja tuolla oli jengiä noin päällä paikalla. Niin en tiedä mitä täällä olisi, kun peli alkaa. Kamat päälle ja alkulemma. Hyvän näköinen kaveri, on tässä tarttinen. Kiiskisen päivä, onko Kiiskiselle kysymystä? Ihan mihin vaan liittyen. Mä kysyn saman, minkä mä laitan sun niihin vielä kysymyksiin. Mikä se on, että tulee Killaa? Mä vastasin videolla. No nyt me vastattiin siihen. Okei. Okay. Onko sulla kysymystä? Joo. Onko kysymystä Emilillä? Ei, mutta mulla on sulle. Okay. MP tää Nalle, sen nimi on Petra ja se on Killa-fani. Oikeesti? Siis toi on mun lempinalle ehkä. Mun oman Nallen, jos ei lasketa, niin sit Nalle lempinalle. Panna yksi passi. Lovailen Ilari. Huu. Klippataan mä kuva. Joo.
Mä tulin Rovaniemeltä. Ai sä tulit Rovaniemeltä, toi on kova kyllä. Toi on erittäin kova. Rovaniemeltä asti. Onks terveisiä? Onks terveisiä. Terveisiä. Hei Toivo, hei Eeli. Lämmät alla. Hapottaa. Hapottaa, mut se on hyvä. Pitää vähän hapottaa, et jaksaa pelaa. Täällä moi. Legendat on. Mun pakkaan tässä sulle hali. Moi moi. Moi. Mummo, sä ei oo täällä. Eiks se Olli oo täällä? Ei. Katsotaan, jos se jostain tulee. Se on Oulussa. Oikeesti? Ai jaa. Se on omalla lomalla. Perkele suosittu kaveri. Rakkauden suoraan. Hei. Kimi Elis, onko sulla kysyttävää Emil Kiiskisellä? Hän on meillä vielä. Miten sä oot niin hyvä? Miten sä oot niin hyvä? Morjesta. Moi. Onks tää mulla? Tsemppiä pelliin, tsemppiä pelliin. Hei, mulla on sulle special paita. Onko? Aase ja Oulu Saarinen. Kyllä. Viimeiset sanat. Pelottais olla naapurikopissa. Koko ilta tulee. Koko vittu ilta. Niin. Jakende tuttu. Jep. Kato sitä. Huomaa, että Janko on tulla. Mitä se sanoo? No, näihin kuvia tunnelmiin. Kimin kooste tähän perään. Moi. Welcome back, welcome back. Roidit on reenannut ihan pikkasen kesällä sen verran, että itse ei mahdu edes avaukseen. Eikä mahdu edes penkille. Pitää tehdä duunia. 25 mennyt nappiin, tehnyt massia, se on just niin. Ollut kaikkee vähän vaikee, tässä vaiheessa pysy suskii. Mä oon just se, mitä loit must. Pidät ovet auki, kun mä tuun takas. Ja sä jäät venaa, kun mä poistun. Mulla on plääne, ja pää mihin ei jää. Eit, se röyhkeys, minkä sä teit. Kun rullaan stadin pääteit. Ne tarjoo mulle champagne. Ei nailo, se on damn shame. Ei varjoo, ei femmaa. Pelkät tarinat vaan jää meist. Mut sä et lähe must koskaan. Sä et lähe must. Sä et lähe must koskaan. Sä et lähe must. Sä et lähe must koskaan. Sä et lähe must. Sä et lähe must koskaan, yeah. Sä et lähe must. Ja aika on raha, asetuit alas, mä en pysty samaan. Halusin jäädä, mut ei ollut varaa, yeah, yeah. Välillä ilmestyy niinku tadaa. Ja sä katot mua niinku staraa. Jep, sä katot mua niinku, yeah, yeah. Yritän pysyä katvee, saada hälinän keskellä happee. Kai mun pää on vielä jotenkin pehmee, ku olisin 2V. Pihan kun yöt venyy kahteen, silti kun illalla puheli huutaa. Mä vastaan et fuck yeah, yeah. Mihin on ajautunut joka vitun päivä tää sama sumu. Korvat toimii pelkästään kun raha puhuu niinku, yeah. Vuoden vanhat haaveet on nyt ajan kuluu. Kellun eteenpäin ja anna ajan kuluu. Niinku mitä ei oo sikin tapahtunut niinku, yeah, yeah. Kai tää on se uus kiva, löydä koko gamei uus rima. Antaa verovirka liian uuskian niinku. Ja kun on saattanut loppu mun työ, mä lyön tää autos terkoihin loopilla. Koko Oulu kuulee kun mä tuun himaa. Sä et lähe must. Mitä voitettiin? 6-1 mitä mietteitä? No niin kuin sanoin ennen peliä, niin tärkeintä on, että joukkue voittaa, vaikka itse en sanonut niin loppupeleissä mitään aikaiseksi, mutta tuota. On hienoa, on hienoa. Ja oli ihan pirusti kattomassa jengiä. Joo, oli kyllä sairas yleisö, joten kiitos kaikille, kun tulitte. Eli mitäs oli? 3000 tykkäys, niin Jaakko Parkkali seuraava video. Kiitos, kun oli. Kiitos. Hyvää yötä.